lukiossa kiinnosti tekniikka ja kaupalliset asiat aika paljon, niin sen takia oikeastaan lähdin sitten harkitsemaan muun muassa tuotantotalouden ja kauppatieteiden välillä, ja sitten kuitenkin halusin sellaisen alan, mikä antaa mahdollisimman laajat niin kuin uravalinnat ja lähtökohdat sitten tulevaisuuden suunnitteluun, ja totesin, että tuotantotalouden papereilla ainakin pystyy todella monenlaisia tehtäviä työllistymään tulevaisuudessa, ja myöskin niitä erikoistumisvalintoja ja uravalintoja voi tehdä tosi myöhäisessäkin vaiheessa opinnoissa. Se oli oikeastaan semmoinen tosi painava syy, miksi mä valitsin tämän alan. Ensinnäkin tietysti tämä sijainti, että on aika lähellä kotipaikkakuntaa, mutta toisaalta sitten Helsinkiin pääsee tosi nopeasti junalla ja tarvittaessa Pietarissakin on nopea käydä, se on kuitenkin aika iso kaupunki tuossa vieressä. Ja sitten toinen syy oli ihan nuo kurssivalinnat ja opinto-oppaat, että mä aika tarkkaan katsoin etukäteen eri yliopistojen kurssitarjontaa tuotantotalouden ja muidenkin aineiden suhteen ja huomasin, että Lappeenrannassa on kurssitarjonta oman makuun kaikkein paras ja tosi laaja. Ja vaikka olin vielä yhdessä vaiheessa hakemassa toiseen yliopistoon, niin lopulta kuitenkin vaihdoin hakutoiveeksi Lappeenrannan ihan ykkösvalinnaksi, koska täällä oli niin hyvä kurssitarjonta. Täällä on kaunista oikeastaan ympäri vuoden. Julkinen liikenne pelaa hyvin, ruokaa on paljon erilaisissa paikoissa tarjolla, yöelämä on vilkasta ja tietysti opiskelijaelämä sitäkin vilkkaampaa. En näe mitään semmoisia suuria huonoja puolia. Tuotantotalouden opinnoissa on ollut paljon ryhmätöitä, eli tämmöisiä case-töitä. Oikeastaan suurin osa kursseista on ollut sellaisia, missä on tavalla tai toisella ratkottu tällaisia caseja ryhmässä tai tehty muita ryhmä- tai paritöitä. Ja tämä opiskelu on tapahtunut ihan silleen, että ollaan oltu jonkun kämpillä, tilattu ruokaa ja sitten tehty sitä tehtävää, ratkottu sitä ongelmaa ja kirjoitettu raporttia ja tehty esitystä valmiiksi ja kaikkea tällaista. Me ollaan käyty yritysvierailuilla aika monissa isoissa yrityksissä ympäri Suomea, esimerkiksi Nesteellä, Accenturella, ABB:llä. Ja eniten näillä vierailuilla on oppinut ihan siitä, että on nähnyt, miten nämä yritykset markkinoi itseään potentiaalisille työnhakijoille, miten ne markkinoi itseään ulospäin. Se on ollut mun mielestä tosi sellaista arvokasta osaamista, mitä siinä on saanut. Ja sitten myöskin päässyt ihan näkemään, että minkälaisia työtehtäviä on tarjolla. Ja päässyt kuuntelemaan ihan vasta valmistuneita, juuri työllistyneitä, jotka on monesti ollut esittelemässä siellä yritysvierailuilla sitten näitä yrityksiä. Ihan heiltä päässyt kuulemaan sitten tämmöisiä vinkkejä ja muita neuvoja sitten työnhaun ja työllistymisen suhteen. Mä oon erikoistumassa liiketoiminta-analytiikkaan ja siellä sitten yhdellä analytiikkakurssilla tehtiin tämmöinen koneoppimismalli tai ratkaisu, millä pystyy ilmaan piirrettyjä kuvioita luokittelemaan erilaisiin ryhmiin ihan niin kuin ilman, että se malli tietää etukäteen, mihin ryhmään se voisi mahdollisesti kuulua, että se pystyy tosi suurella tarkkuudella luokittelemaan niitä kuvioita sitten oikeisiin ryhmiin. Ja tämä oli itselle kaikkein opettavaisin asia, koska ne soveltamisvaihtoehdot näissä tämän tyyppisissä koneoppimistyökaluissa on ihan älyttömän laajat ja niitä pystyy soveltamaan ihan mihin vaan. Siinä mä itse henkilökohtaisesti opin kaikkein eniten. Haluaisin työskennellä valmistuttuani IT-alalla konsultin tai kehittäjän tehtävissä. Opiskelijaelämä on ollut tosi aktiivista, että olen itsekin ollut kiltatoiminnassa mukana. Se on ollut tosi antoisaa ja tapahtumia kyllä riittää ihan laidasta laitaan koko ajan. Koskaan ei ole ollut tylsää.